Anthony Da Vinci tässä, terve. Tänään mä kerron teille nykytaiteesta. Kaikkihan tietää, mitä se nykytaide on. Se on sitä, kun juopot tuhertaa punaviinipäissään kaikenmaisia töhöröitä papereille, kun ei osaa näköisiänsä piirtää. Tai sitten se on sitä, kun nämä samat juopot kasaavat halkoja keskelle huonetta ja sanovat, että tämä on taidetta. Ja hyvän uskoiset suomenruotsalaismummot uskovat tätä ja menevät sinne taputtamaan käsiä yhteen kuin hylkeet ja sanovat, että onpa tämä viiniä. Huijaustahan se on koko juttu, sillä kuka tahansa osaa tehdä tuollaisia sötöksiä. Ja sen aion tänään teille todistaa. Jaha, nyt mennään taidekauppaan katsomaan, millaista roskaa Suomen aateli ostaa. Pääsin vähän sellaisia inspiraatioita, että miten mä sinne paperille töherrän myöhemmin. Ei muuta kuin hommia. No mikä näistä tuossa nykytaidetta? No kaikki periaatteessa. On vai? Kyllä. No mikä on ero nykytaiteella ja vanhalla taiteella? Myyjä lähti kuin hauki rannasta. Ootteko taiteilija itse? Minä en. Aha. Hyvää päivää. Esimerkiksi tässä niin... Mitä tää kuvastaa? Se on ton nimi on vedenalainen maailma ja siinä on symboliikkaa. Mitäs tää sitten? Onko se niinku kaksi daamia auringonlaskussa? Niin, niin, se on ihan, siinä on niinku... Läpinäkyvässä puvussa. Joo, että se on tommonen, mä kuvan enempi niinku ihmissuhteita siinä. Mut sehän on kaksi naista. Niin, niin, mutta on niilläkin ihmissuhde. Mikäs palosta ne maksaa? Siinä on jotain hinta, onko se 45 tonnia. Pyhän piaksut. Lasten ohjelmassa mä haluaisin sanoa, mitä mä aina sanon, mitä sikarin poltto mun mielestä aina kuvottaa. Kuvastaa. Kuvastaa. Mä luulen, että se oli peniksen imemisen korvike, mutta mä en tiedä mikä se on. Sulla on paljon freedyä näissä sun kuvassa. Tää on 10 vuotta vanha. Siis mä kuvan... Eikö se ollut kaapaksi vielä? Kuvan kylpiöitä. Et se on vähän tommonen surrealistinen kylpiä teema, mitä mä kuvaan. Tässä on taas noin friidut. Paljon toi maksaa? Tuossa on vähän erottisemmassa hajareisen asennossa. No siinä on 125 tonnia. Huge. Niin. Onks, tuleeko se raamit kaupan päälle? No sisältyy se on niinku tossa noin. Se on siinä. Jos mä esimerkiksi halusin tää mun ruman pärstinen malattavaksi, niin malasinko se? Teekö se sellaisia vai onko nää ihan vaan, että teet näitä friiduja? Niin kuin mä joskus sanoin, että jonkun naama on niin veistoksellinen, että se, mähän käytän palettiveistä hyvin paljon, niin se voisi olla, että... Niin sä olisit käyttänyt sitä veistä mun naamassa. Ei mitään, kiitoksia tuhanneksi ja sanoksi sä vielä kuka sä oot, missä tää oot ja mistä näitä sun hienoja naisen alostumia naisia rannalla ja puussa ja kirkon katolla ja saa. Juhani Palmo on sun nimi ja... Joo, ja ollaan Yrjönkatu 16 olevassa galleriassa, jossa on tämmönen pysyvä näyttely. Ja häneltä saa myös havainnollisia sikareita.